No mitäpä se murtsan? No elää nyt nokkoa kamerilaan tyynyt. Liian lähelle ruppe kuitenkaan tulemaan. Pitäisikö meidän tehdä touhupallo sulle? Tehdäänkö Brunolle touhupallo? Otetteko touhupallo Essi? Missä touhupallo on? Missä touhu? Täällähän se on touhupallo, katoppa. Kato, siinä on reikäkki touhupallossa, minkä oot ite tehnyt. Näytettäpäs mitä tehdään touhupallolla. Siinä on touhupallo. Tuosta otetaan saunapalavikin. No! Saunapalavikinkkua otetaan. Ja se pistetään tuonne touhupallolla. Noin. Ja sittenpä se laitetaan vaan touhupallo tuonne pyörimään. Se kielellä tuota reiästä kuule onkki sen kinkun pois. Ja joko sinä saat sen sieltä? Häh? Katsotaanpa. No joo, sinä sen sieltä otit. Kielellä sieltä sen otit pois. Oot sinä kyllä melko touhu jätkä kyllä. Tämmönen touhukaveri se tämä meidän Bruno. Otetaanpas tähän maanantai-ilta tämmönen lasten tuoki. Kun korpi kuusen alla on mörrimöökyn pesä. Mörrimöökyn pesä. Korpi kuusen kannon alla on mörrimöökyn pesä. Ai ai! Bruno, vähän vittu! Mene pois! Hei! Pois sieltä nyt! Ai ai! Perkele! Yritätkö sinä tappoa minut, saatana? Ei, tästä nyt ei tullu mörrimökyn laulusta kyllä mitään. Joo, tässä on tänne ollut pikkunen Bruno Show vielä tuossa. Onpa korpikuusilla laulua tai mitä tahansa on koitettu tehdä, niin Black Murta on nyt ollut pian osissa tiellä. Se sohva alle kun koitin mennä, niin tuossa kun on tuo rautapalakki on tuossa allalla, niin se raatapalakki paino, vittu tää kävi kippetä, kun se raatapalakki paino minua, kun tuommoinen 37-kiloinen metikkä hyppee tuohon, niin siihen loppu korpikuusilaalla. Se kaveri kävi kylässä, ja se oli itselle ostanut mustikkapiirakaa. Semmoisen oikein viimeisempelle piirakan, ja kahvit keitettiin, niin se ensin tuotot sitä ensin keittiöstä lähti sitä kahvikuppia tänne tuomaan, ja se jätti sen mustikkapiirakan tuonne tuohon tasanteelle nyt, missä on tiskiantoit ja nuo, niin ei kerenny nimittäin kissoa sanoa, kun mustikkapiirakka lähti Bruno suuhun. Minä olen sanonut kaikille just, että leikkiä jättäkö mitään, ei kärsi jätteen mihinkään sekunniskaan, että mustamurjani niin on nimittäin sen verran nopea kaveri, että se on saman tien viepiseen. Se on saman tien nappoo suuhunsa sen kyllä, Black Murta. Sinne meni mustikkapiirakka. Minä en monta sekuntia mennyt. Minä olen suunnitellut, että minkä kamera minä ostan seuraavaksi. Minä ostan Canon Leicra Miniin. Mini se on kanssa, se on videokamera, joka tekee Full HD-kuvua ja se on pikkune. Se ei ole kuule kovin iso se kamera. Minä en halua, että se kamera on semmonen halako. Varsin niin GoPro jälkeen nyt jos ottaa videokamera, että se pitää olla pikkuna se kamera, se on se Leicra Mini, sen minä ostan. Suunnilleen 300 pinta se on. Pitää katsoa missä vuohassa se homma ja se tulloo sitten seuraavassa kamerassa mulla. Ja siinähän on pikkunen näätökin on siinä Leicrassa ja näin. Onko kukaan muuten huomannut, niin joilla akalla niin pilluhaessa on ihan hajuveillä. Tai jopa maistuu. Jotkut akat mitten ne laittaa hajuvettä vittu pilluun. Elikkä annan sit laittako hajuvettä. Antakaa vaan niihin pillun omien aromien olla, ne on paljon parempia. Just semmonen ihana pillu. Just se ihana semmonen pillun tuoksu, semmonen
suolasen ja se on semmoinen suolasen ja semmoisen imelän sekoitus. Semmoinen. Niin se on ihan paras. Se niinku kiihottaa eniten, että ei mitään hajuvesiä sinne ollenkaan sinne pillun laiteta. Sittenhän on jotkut akat, ketkä ne on tässä käynyt, niin ne pelekkee. Jotkut on pelännyt sitä, että siellä on kamerat vielä tai jotta, niin aina on joutunut sitä sanomaan, että ei tosi jankka ole, että kamerat vielä, että eihän niinku kukaan joudu minun videolle, ketä minä nussin, jos sillä ei ole vaan paskanen persi. Että sillä jos on niinku sonttoon ryppyreijässä niin, ja paskoa tullut sitä persistä, niin silloin saattaa joutua tarinanurkka, mutta enkä minä voisikaan niinku videolla kenenkään henkilöllisyyttä paljastaa, ketä minä panee. Enkä minä sitä tekisi varsinkaan, kun kyse on nyt Iisalaamista. Kerron sitten, että... No vittu, en minä jaksa edes selittää, vittu, mutta kuitenkin niin poikki on tämä. Minä tiedän vittu, mitä minä tiedän tänne. Ne kahto, ketkä kahto, jos ei kiinnosta, vittu vaan kanavata. Ciao.